Noniin, oikein hyvää päivää YouTube-väki. Tänään on vähän erilainen video. Meillä tulee urheiluselostaja Julius Sorjonen testaamaan frisbeegolfia. Ollaan täällä Säästöpankki-areenalla ja Julius pääsee tsekkaamaan vähän Heidin reenejä ja miltä tää tekeminen täällä Suomen huipputaso näyttää. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Alright. Meillä on tänään vieraana Julius Sorjonen, urheiluselostaja. Kerro vähän, kuka olet ja omaa taustaa ja mitä touhuilet? 34-vuotias täytän toukokuussa 35 vuotta, urheiluselostaja. Alun perin Lapista, kotoisin Rovaniemeltä, mutta tietysti nykyisin asun Helsingissä. Ja tässä lähestulkoon 10 vuotta on jo enemmän tai vähemmän urheilua selostanut ja mun päätoiminen työnantaja on Maikkari. Ja missä mun ääntä on voinut kuulla, niin kotimainen jääkiekon SM-liiga, Ruotsin kiekkoliiga, Sveitsin kiekkoliiga, Mestiks tai esimerkiksi NHL-pelit. Ja on tullut tehtyä myöskin esimerkiksi jalkapallon mestarien liigaa ja aika paljon myöskin pienempiä lajeja, esimerkiksi triathlonia. Ja totta kai tärkeimpänä täytyy tietysti muistuttaa 2023 frisbeegolfin SM-kisat. Niin Syrjäsen Tonin kanssa painittiin niin silloin Ylelle eetteriin. Ja mä tulin nyt tsekkaamaan, että miltä näyttää huippu frisbeegolfaajan treenipäivä. Mitä se pitää sisällään ja ennen kaikkea pysynkö mä entisenä urheilijana tässä temmossa mukana. On hyvä. Kiertoo. Joo. Pallo mahdollisimman taakse. Joo. Iso kierto keskivartalosta. Joo. Ja heitto niin, että otetaan tukialalla vastaan. Lukita, niin ettei menisi vatsa sinne jalan päälle, mutta se niinku rautalankisella. Niin näin päin pystyssä, ettei kaadu. Alkulämmittelyt vedetty. Mikä fiilis jäi alkulämmittelystä? Erittäin hyvä. Tää on kiva. No kiva. Treenaaminen on aina kiva. On kiva. Tuliko uusia juttuja? Tuli motoriikkaa, vähän koordinaatiota. Siihen yhdistetään vähän voimaa ja nopeutta, niin kyllä tässä vähän hengästyy. Paitsi Heidi. Niin. Vaan. Tehdään Heidi yksi lähestymistreeneistä. Mitä odotat? Mä odotan sitä, että Heidi suoriutuu erittäin hyvin ja mun suoriutuminen on kysymysmerkki. On hyvä. Joo. Mites? Tiukka peli. Tiukka peli. Se meni jatkoon. Game 7. Yle. Sille Suomen mestari ja ensikertalainen, niin ollaan onnellisia, että Suomen mestari voitti. Lahjattomat vaan treenaa. Niin, tää oli, mutta tää on tämmönen niin hyvä muistisääntö, että kannattaa aina kokeilla kaikkea, vaikka et jos koskaan aikaisemmin kokeillut, koska voi tulla se suonenveto. Ja silloin tulee myöskin hyvä mieli. Kyllä. Seuraavaksi drivit. Kyllä. Onko odotuksia? No ei oikeastaan. Tässä on nyt 2 tuntia menty alkulämpöön, niin tässä alkaa pikkuhiljaa lämpenee. Niin katsotaan, että saadaanko jotain muuta kuin hyssiä aikaisin. Ei muuta kuin drive kimppu. Ota eka suora heitto. Meet sit tunnelista läpi ja takamaali, isompi maali targettina.
Motoriikka sekaan. Sitten Sorjonen. Ei taittunut. Ei taittunut. Se lähti sinne minne piti, mutta se piti... Se oli maalissa. Jos joku tulee mulle vielä sanomaan, että se selostaminen on vaikeeta, niin tulkaapa frisbeegolf. En mä voi sille mitään, että täällä on liian niinku matala halli, että tiedätkö sä, mulla on niinku skyrocket. Kato nyt, se olisi tullut sieltä kauniisti hyssässä laskenut tuonne tekniset kyltille, mutta... Ei paha. Meni maaliin. He shouldn't hit ours. Hide line. Hide lane. Niin jo suoraan. Jep. Sehän menee just sinne keltaisen taakse. Jep. Hyvä. Meni suoraan. Ei ollut paljon nokkakaan ylhäällä enää. Mä oon hirveen huono. Sit mä lähden sieltä nousee vähitellen. Mut sä pelat sitä 4 kierrosta siinä tai 3 kierrosta ja sit sä olis niinku 3 väylää jäljellä ja sit siellä on, tai 4 väylää jäljellä, sit siellä on joitakin semmosia väyliä, missä voi vaikka ottaa vähän riskinä. Niin kai sä oot sen verran kuitenkin tietoinen, että onko tää semmonen tieto, minkä sä haluat pitää itellään vai onks tää... No harvatta pystyy tekemään. Niin, mutta siis tarkoitan vaan sitä, että onko tää semmonen, toi on aika mielenkiintoinen, voi heittää selostukseen joskus. Heitän vaan. Joo. No niin, tilannehan on se, että Suomen mestari voitti selostajan, mikä on täysin oikein, joten siinä on nokko. Yes, kiitos. Onnittelut. Meneekö, jos pitää nyt ränkätä, niin kumpi laitetaan korkeammalle? Sorjosen voittaminen vai Suomen mestaruuden voittaminen? On se kyllä siisti, että selostaja voittaa, että niinku, kyllä se on ykkönen. Yes, kato. Eli Pääsee palkintopallille. kyllä, sponsoripäänokko. Mutta oli hauskaa. Nyt mä vähän tiedän paremmin, että miten frisbeegolfaa treenaa ja tietysti Heidillä on aika rajua, kun ammattilaisena vetää, niin 5 tuntia vedetään päivässä. Paljon heittoharjoituksia, paljon koordinaatioharjoituksia, voimaharjoituksia, nopeusharjoituksia, on jumppapalloja ja kaikkea muuta, niin kyllä tää on aika monipuolinen laji, jos haluaa maailmanhuipulle frisbeegolfissa. Sanotaanko näin, että kyllä mä aika paljon tiesin, mutta aika paljon tää myöskin avasi silmiä, niin katsotaan, että mitä tää frisbeegolf omassa elämässä sitten merkitsee tulevina kuukausina ja vuosina, onko vielä kisoja edessä, mitä selostetaan tai pelaako itse, mutta sitä odotellessa jatsi jatkuu. Sorjonen lähti kotiin, mutta meillä reenit jatkuu. Eikö niin? Juu. Tästä kaiken läpi suoraan tonne isolle maalille ja niin, että se tippuu siihen mahdollisimman lähelle päätyviivaa. Okei. Se oli aika hyvä. Joo.